Toki nyt kun sain mikrofonin käteen, niin voin sanoa, että mä oon ihan järjettömän onnellinen. Ja onnellinen kaikesta siitä palautteesta, mitä te sovittelijat ja yhteistyökumppanit olette näistä päivistä antanut. Ja olen tosi onnellinen siitä, että me ei olla todellakaan järjestetty näitä keskenään THL:n kanssa, vaan tässä on ollut iso ryhmä miettimässä, että mitä näiden päivien pitäisi sisältää. Meidän sovittelijoille, meidän hallitukselle, meidän innovaatioryhmille, kaikille tosi paljon kiitoksia. Joo, siis tuossa oli vielä jotakin kysymyksiä tuolla screenillä, niin yksi niistä oli semmoinen, johon voisin kommentoida erityisesti, koskee tätä lähissovittelua. Eli joku kysyy ihan oikeutetusti, että miksi se kritiikki niin kuin kohdistuu teihin, jotka teette sitä työtä, joka on täysin laillista. Eli toiminta on nyt mun mielestä tärkeä osa tätä meidän sovittelukokonaisuutta myös tilastojen valossa, ja se on täysin laillista. Ja me keskitytään siihen työhön, ja te keskitytte siis siihen sovittelutyöhön. Ja itse asiassa se kritiikkihän pitäisi kohdistaa lainsäätäjään tai sitten oikeusviranomaisiin, koska sehän on syyttäjästä kiinni, viekö hän niitä juttuja käräjille vai ei. Ei se ole niin kuin sovittelun vikaa, jos se rikosvastuu ei toteudu. Että sovittelussa kuitenkin pystytään antaa hyvää palvelua osapuolille silloin, kun he sitä haluaa ja tarvitsee. Sitten jos nopeasti vielä saa vastata joihinkin kysymyksiin, siis tuo rajoitettu määrä siihen Laurean verkkokurssissa, niin on ihan Laureasta lähtöisin. Meillä ei ole siihen ollut mahdollisuus mitenkään valitettavasti vaikuttaa. Varmaan johtuu siitä, että siellä on kumminkin taustalla opettaja, joka koittaa sit kaikkiin niihin ryhmätöihin ja niihin omiin tuotoksiin sit jotenkin koittaa niinku reagoida. Että siinä sitten tulee Laurealle on oma kiintiö siihen verkkokurssiin, niin se ehkä johtuu siitä. Ja sitten siellä kysyttiin hei näistä erillistapaamisista. Ja siitä Varsinais-Suomen kehittämästä Daniela lomakkeesta, aivan loistava lomake, ja uskoisin, että tulee olemaan niin kuin pohjana totta kai, mutta se ei ole kaikilla käytössä. Ja sitten se, että niin kuin tavallaan tämän selvitystyön tuloksena meillä on edelleen Suomessa erilaisia käytäntöjä. Eli niin kuin ehkä tavoitteena on nimenomaan se yhdenmukaisen sovitteluprosessin niin kuin löytyminen. Eli että edelleen tehdään vähän eri lailla eri paikoissa, mutta että oli siellä varmaan niin kuin muita semmoisia kysymyksiä sitten tullut. Niin ja siihen lomakkeeseen liittyen oli myös semmoinen huomio, että meillähän on jo lomake, jota voidaan käyttää. Että siihen nyt on mahdollista, että tulee sitten jotain tarkempia lomakkeita jatkossa, että kun ministeriö asettaa se työryhmä ja siellä päätetään niistä tarkemmista kriteereistä, niin se on varmaan sellainen asia kuitenkin, joka meidän pitää niin kuin tavallaan hyväksyä tämän poliittisen tilanteen takia, ja kyllähän siinä on se tavoite, että se myös sitten niin kuin on sovittelun periaatteiden mukaista. Että siinä on tietysti hieman se riski, että tuleeko sovittelusta liian niin kuin semmoista lomakevetoista toimintaa, että se voi olla ristiriidassa sovittelun periaatteiden kanssa, mutta koetetaan pitää huolta tästä restoratiivisuudesta. Ja me kiitämme THL, ja kiitämme Sovittelu ry:n kaikkia toimijoita, jotka ovat nämä päivät mahdollistaneet. Onko Vahteraan Katri paikalla? Tuletko tänne? Katja, anteeksi. Katja ja Pori kutsuu. Onko tämä mikki päällä? Annetaan se oltaista. Kiitos. Juu, mä oon Vahtera Katja Porista ja Satakunnan sovittelutoimistosta. Meillä on Satakunnan sovittelutoimistolla ja porilaisilla vapaaehtoissovittelijoilla ja meidän työntekijöillä niin ilo kutsua teidät kaikki seuraavaksi 2 vuoden kuluttua niin seminaariin Poriin. Ja me halutaan myöskin kiittää järjestäjiä näistä hienoista kekkereistä ja mä haluan myöskin kiittää omalta osaltani yleisöä, jotka istutte nyt siellä siitä, että tulitte tänne Mikkeliin ja toivottavasti nähdään teidät kaikki sitten myös Porissa. Ja eilen illalla muuten sitten, niin tästähän lähti siis puolet pois nyt jossakin vaiheessa, kun mä katsoin sitä rytinää, niin mä kuulin joltakin, että tämä viestikapulan siirtäminen
oli aina tämmöinen niin kuin salaisuus, mutta mä en tiennyt sitä, niin mä onneksi olen kertonut ainakin puolen iltajuhlassa, että se tulee olemaan meillä. Että uskon, että hekin nyt sitten lähtiessään tiesivät sen. Sitten sellaisen jutun mä ajattelin, että kun tulette, niin halusin kertoa teille jotenkin, että osaatte sitten valmistautua siihen, että minkälaisia me porilaiset ollaan. Niin Porihan on vuosisatoja sitten ollut ihan meren alla, ja sitten me porilaiset tultiin, niin meri väistyi, ja sinne jää jäljelle enää Kokemäen joki, mutta että me esi-isät, jotka siellä merenrannalla ollaan, niin kuin meidän esi-isät, jotka siellä merenrannalla asusteli, niin tietysti siellä on, niin kuin tiedätte, niin tuulee melkein joka päivä. Niin kun meidän esi-isät siellä keskusteli, niin totesi, että aivan turha vastatuuleen huudella, että ei kuule puoliakaan sanoista, niin todettiin, että ei kannatakaan puhua ollenkaan loppuun. Jätetään vaan puolet pois. Ja se tarkoittaa nyt sitten puhelinsovitteluissa, tiedä, Marikin sä viittasit tuohon mahtavaan kehitystyöhön, että muistatte sitten sen, että kun sovittelette meidän kanssa näitä puhelinsovitteluja, niin ne on sitten myös puolet lyhyempiä. Tapahtuu nopeammin. Ja sitten vielä muutama semmoinen seikka, mitä mä ajattelin, että kun tuutte, niin tiedätte, että meillä on muutamia semmoisia sanontoja, mitä mä sitten vähän keräsin, että kun tuutte seminaariin, niin tavallisesti ihmiset sanoo tuttaville, että hauska tavata pitkästä aikaa, niin meillä on tapan sanoa sitten näin, että eläks sääkin vielä. Sitten tavallisesti suomalaiset, kun menee ravintolaan, niin pyytelee siinä sit ruokalistaa ja menuta, niin porilainen istuu rennosti ruokapöydän ääreen ja sanoo, että onko mitään ruokaa. Sitten tämmöinen, jos joku porilainen sattuu tupakoimaan ja siitä sitten nousee pöydästä ja pyytelee lupaa poistua pöydästä savukkeelle, niin kysymys on tämmöinen, että on kellään tulitikuja. Ja sitten sen lisäksi, niin sitten kun lähdetään jostakin ruokapöydästä ja ravintolapöydästä, niin kysytään, että mitäs tämä maksaa, niin se menee lyhyesti, että kui paljon. Ja jos porilainen toteaa, että se on kallis, niin kysymys kuuluu, toteamus, niin paljon. Ja jos todetaan, että se on edullinen, niin toteamus kuuluu, niin paljon. Mutta teillä on nyt aikaa pari vuotta opiskella. Tervetuloa. Kiitos, ihana Katja. Mieletön Savon ja Lännen liitto. Tämä oli viisasta. Minä lausun teille loppuloitsun. Nyt kun lastensuojeluun on tullut taas takaisin ammattikieleen, rakkauden ja kiintymyksen käsitteet, niin ne otetaan myös tähän vapaaehtoissovitteluun. Eli kun lähdette, kun olet laulanut ilosi julki ja kun olet laulanut surusi, kun rakkautesi, kun taivaat ja maat ja kaikki niiden väliltä, laula vielä kerran rakkaudesta, laula vain rakkaudesta, siinä on kaikki. Syömään, juomaan ja hyvää matkaa kotiin. Kiitos.